Kyllä. Siinä on, kato, tuoreet uutiset. Luet vaan siitä, kun minä sanon. Ja selvä. Juh. Tämä on ihan tuttu kuvio. Juu, ja alkutunnus lähtee. No, 2, 1. Padam, pam, pada. Padam. Rikun ja Ramin uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Pääaiheenamme tänään maapallo on pyöreä ja kiertää aurinkoa. Hetkinen, Riku, mitä? Ja vielä kertaus uutiseen. Maapallo on pyöreä ja kiertää aurinkoa. Ei ole mikään uutinen tämä. Ja toimittajamme Rami kertoo seuraavaksi asiasta tarkemmin. Riku. Luet siitä paperista vaan. Ei, mutta kun tämä on ihan itsestäänselvä asia. Niinhän sitä luulisi. No niin, taululle vaan siitä. Menen. No niin, puolalainen tutkija Nikolai Kopernikus on havainnut, että maapallo kiertää aurinkoa. Riku, siis tämähän on ihan itsestään selvästi paikkansa pitävä asia. Juu, Kopernikus keksi asian luettuaan antiikin aikaisia kirjoja ja katselemalla tähtiä. Riku, hei. Tämä on melkein 500 vuotta vanha uutinen. Juu, ja vanhassa varaa parempi. Ja kertaus on opintojen äiti. Ja lisätietoja asiasta saa katselemalla taivaalle ja käyttämällä järkeä. Me sanomme nyt uutisista näkemiin. Näkemiin. Kiitos, Rami. Sehän meni ihan hyvin.